Mä oon taas ja Akumunkki, eli Pimoklia 50 täällä ja ruokatesti olisi tämmönen nakki. A-luokan nakki. En muista mikä merkki, mutta nakki kuitenkin. Hyvä. Mutta huono yhdistelmä on, jos sä syöt nakkia ja pullaa, niin sulle menee vatsa ihan hirveen kovalle. Mulla on kokemuksia. Voiko se pelkkä nakki, mitä siinä on? Silloin mä syön nakkia ja pullaa, mutta en mä tiedä. Et nakki tämän suolasta ja tämmöstä rasvasta. Et mä annan tälle 3,5/5. Että ei ole mitään mahtavaa. Että muista like, comment ja subscribe, että moro.